Nyt ollaan sitten lähdössä Dittmun parkkipaikan kautta, joka näkyy tuolla alempana. Se on hieno tulla uusiin paikkoihin, mitä ei ole nähnyt, mutta täällä nämä korkeuserot ja ylhäät tunturit ja tuolla noin, nytkin ollaan jo Norjan puolella, mutta noin lumihuipuset, jyrkät vuoret tuolla, niin aivan mahtava paikka. Niin, sitähän tässä mennään. Tuolta oli vähän liian syvää äsken, niin jatkaa matkaan tosiaan tässä tihkusateessa ja etsitään tuo polku uudestaan tuolta, niin eipä tää tästä miksikään muutu tää homma. No, nyt meillä on leiri tässä Dittmunjärven rannalla. Siinä on tämmönen hieno hiekkakin. Tuossa oli tämmönen hauska kivikasa, jonka päällä saatiin tehtyä tuota päivällinen, eli iltapala vedettiin tuossa muussia ja kuiva lihaa. Toisen matkapäivän aamu. Nyt olisi vuorossa aamupala. Kellä puuroa ja varmaan leipää ja metukkaa vedellään. Juominen onnistuu älkeen mistä vaan. Ja tuolta voi ottaa suoraan. Varaan purosta. Rajan yritys pitää köyrytä tommosen poroaidan läpi.
niin, tuolta ylitte tultiin, tossa tuo piihtus pauhaa vieressä tota noin, ja ilma on taas aika hyvä, vähän rupesi jo aurinkokin paistelee, ja meidän pitäisi vielä jatkaa tänään tuonne Pihtuksen tuvalle, se on semmonen etappi. Vähän ruuhka-aikaa Pihtuksella. Tämmönen perinteinen yökavalkaadihan tänne usein tuppaa tulemaan yön aikana. Välin saattaa nykyä tuosta vähän teltanaruakin, mutta liekö tuo haitanne kauheasti. Kolmannen matkapäivän aamu on koittanut ja hienoissa aurinkoisissa merkeissä. Ollaan tässä Pihtusjärven rannalla ja aurinko paistaa just pilvettömältä taivaalta. Täysin tyyni. Mut tuolla taustalla pilkottaa halti. Mut tämän päivän tavoitteena on Ritnitsok. Tuolla sitten pilkottaa noin Ritnitsokan huiput. Huiput, joista vasemman puolelle on se korkein. Vasemmalla näkyy kauimmaisena tuo halti ja siellä vasemmalla on tätä lunta, niin se on se Suomen korkein kohta siellä. Puhutaan haltihuipusta. Taas tuo pikku hieno putous, minkä ohi ei kannata mennä kuvaamatta, ja tästä voi nautiskella, ja ollaan nyt sillä hyvällä näkymällä sekä Pihtukselle että toiseen suuntaan. Ja tässä on tosi upea tämä kalliomaisema, mikä tuolla takaa avautuu. Aivan loistava paikka. Reittiä merkitty ollenkaan, mutta se on nyt se meidän tavoite ottaa sitten toi Suomen korkein huippu seuraava.
Sinne on pitkä näkymä ja ties vaikka näkös pallastunturit ja ylläkset tuolta suunnasta. Siinä olisi sitten Suomen korkeimmalla oleva vessa. No niin, ja tää onkin sitten mun ensimmäinen vessaselfi ja todennäköisesti näitä ei kovin paljon uusia tule. Päätettiin vähän oikaista, tultiin tosta tommosen melkoisen kivirakan läpi. Lähdetään käveleen kohti Meekoa. Aina sitä Lapissa pari poroa näkee. Pari poroa näkee ja täällä niitä saattaa nähdä vähän enemmänkin. Siinä keskellä suurin piirtein on halti. Ja sen vasemmassa laidassa tää Suomen korkein kohta. Vasemmassa reunassa on pikku eli etuhalti. Ja sit tuolla ihan oikeassa reunassa niin Rinninsokka. Ja nyt on sitten polulla vähän isommalla kädellä hiekotettu. We'll be right back.
Hei hei pitsus. No mitäs nyt, ollaan voiton puolella, joko hymyily? Joo. Tossa on melkoinen pahta. Meekon pahta, siinä on todella hurja pudotus alas. Tuolla on tämmönen töntäre. Töntäressä on saivaara. Kivan näköinen täältä suunnasta ja toisesta suunnasta se on semmonen kaatuneen laivan näköinen. Mutta ehkä me tutkitaan sitä vielä lähempänä tässä jossain vaiheessa. No niin, ollaan täällä Meekon autiotuvan kupeessa teltalla. Siellä on pastaa tekeytymässä. Pastan sekaan tulee pesto ja sitten vähän auringonkuvaa siemenen. Siinä on tämän päivän iltaohjelma. Viides matkapäivä. Ollaan Meekon autiotuvalta lähdössä. Meillä on teltta siellä tämän päivää. Sitten lähdetään tonne, en tiedä näkyykö vastavalo, mutta melkoisen pajukon läpi kohti Saivaaraa. Saivaara on ohi tonne Reikämaahan. Siellä on yksi meidän tavoitteista. Mutta nyt jatketaan tota pajukkoa pitkin kulkemista tossa. Niin mitkä se on fiilikset? No niin, ensimmäinen vaatimaton pajukko selvitetty. Kuinka näppärästi me tuonne Reikämaahan päästään? Tässä on aika kiva kivikko heti alkuun, mutta sen tietää, että tuo pohja on samanlainen. Mutta sehän selvii kohta. Nyt tuolta puolelta. Tulee ehkä tämän kohdan kovin virta tähän. Huokaus ja helpotus. Nyt on jalat kuivattu ja maiharit jalassa. Tämmönenkin vikkoinen tultu ylittä, mutta ei siinä mitään. Nyt lähdetään tonne. Tää ollaan Reikämaassa ja etsitään tosta puolisen kilometriä tohon suuntaan, niin pitäisi löytyä Porojärven kirkko.
siinähän se kököttää Porojärven kirkkot kellotapuleineen edessä. Katolla. Kellotapuli on tossa ja tuolla on tommosia onkaloita. Onkaloita, joissa kovalla tuulella saattaa aikamoinen vihellys käydä ja saattaa liittyä sitten kirkonkellon soinnin ääneen jollain lailla. Tarinan mukaan nuori pari oli kahlunut tähän saareen sateisena yönä ja heränneet jossain vaiheessa yöllä molemmat kirkonkellon ääniin. Nyt on noustu Porojärven kirkolta, Reikamaalta, jonkin matkaa jo tänne Saivaaralle. Tuolla tuo huippukin alkaa näkymään. Kaukana niin näkyy Porojärvi. Sitten on Jokasjärvi. Miten se nyt menikään? Sitten lähellä on tää Saijärvi. Ja sitten tuolla kauempana on tuo Venejärvi. Thank you.
Meekon autiotuvat ja varaustuvat vähän myöhemmin. Tuossa on Urkin muistovaatta. Tuo halti. Joo, siellä näkyy halti ja ritnitsokka. Eli tuolla keskellä päin on halti. Ja ritnitsokka on tuossa oikealla puolella. Ja toi nyt sitten lienee Kovdoskaisi taas tuossa Meekonvaaran takana. Meillä on oikeastaan kaikki tärkeimmät tavoitteet tältä reissulta heitetty ja Ritsinokka oli yksi, Orojärven kirkko toinen ja sitten Äsaivaara oli semmoinen bonus, että jos tää heitetään vielä päälle, niin matka voidaan todeta onnistuneena. Saivaara Janne on ollut tänään hyvällä tuulella, saatu meidän molempien käydä tuolla huipulla ja sen jälkeen niin tässä oli tämmönen hyvä taukopaikka, juotiin kahvit vielä tossa ja lähdetään sitten pikkuhiljaa tonne leirille takaisinpäin. Kuudennen matkapäivän aamu. Menee itikoitta, se on ollut ihan hirvittävästi. Niitä vastaan pärjää tietysti myrkyllä. Ja tää on taas niitä kohtia, missä jokaisen nyppylän takana on uusi nyppylä. Noilla kohdin tuo Meekon pahta ja sen takana näkyy halti. Suomen korkein kohta tossa. Täällä on Ritsinokka tai Ritnitsokka. Meekonjärvi on tossa, missä on autiotuvat. Ja nyt on sitten oikein kunnon tunturipuhuri. Ei voi sanoa, että hiki tulisi, pitää jo nojata vähän eteenpäin, mutta 4 kilometriä tultu suoraan ylöspäin. Kuonijärjoen tupa, niin se tulee aina yhtä yllättäen ja pyytämättä tässä, että odotin näkeväni sen vasta tuolla Kaakkinipal vastapäätä, mutta niin sen aina unohtaa sitten välillä. Muuttuvat on semmoiset, että niitä katsellaan 2 kilometriä kun mennään. Ja nyt sitten taas tuulisessa säässä jatketaan Kuonnerin tauolta Saarijärvelle päin. Nyt ollaan kivuttu sitten kalottireitin Suomen puolisen osan korkeimmalle kohdalle. Suurin piirtein varmaan tämän kivikasan kohdalla, niin ollaan jossain muistin mukaan 980 metriä tai sitä luokkaa.
tuossa on menossa omatekosta Snickersia. Hyvin säilynyt helteistä huolimatta. Suhteellisen kovana. Meillä on teltta aika hienolla paikalla tämmöisessä rinteessä. Vähän kaponen paikka, mutta saatiin me se tänne mahtumaan. Seitsemännen matkapäivän aamu alkaa olla siinä vaiheessa, että meillä on aamupuurot ja leivät ja kahvit syöty ja kamatkin alkaa olla silleen kasassa kivasti. Aletaan lähteä sitten tuolta noin kohti Kilpisjärveä. Kävellään poroaida ylitti, että on meillä vähän niin kuin semmoinen erämaan alku ja loppu. Siitä sitä sitten pikkulasku ja saana näkyy tuolla ja alkaa olla sillä niin kuin fiilistelyjen paikka. Mikäs on semmoinen pikainen yhteenveto? Huikea reissu. Huikea reissu? Ihan huikea reissu. No sitä tää kyllä on. Ilmat on ollut siis niin suosiolliset, että kyllä tämä on ollut aivan huikea reissu ja vaikka väli vähän kipuja ja särkyä ja kolotusta ja joskus ottaa vähän päähänkin, mutta se on ihan pikkujuttu ja taas sitten kokonaisuuden rinnalla ja se, että on niin kuin koko ajan saa äimistellä näkemäänsä joka suunnassa. Että. Mutta. Nyt taisi tulla viimeinen mäki käveltyä. Sitten lähdetään tuota luontopolkua alaspäin tästä kävelemään ja jes! Ja minkä takia? No ihan vaan sen takia, että tultiin Kilpisjärven luontokeskuksen parkkipaikalle ja voidaan katsoa tää meidän erämaavaellus päättyneeksi. Päättyneeksi ja kaiken puolin onnistuneeksi. Ei sen kummempaa. Kiitos kun jaksoit katsella. Heippa!